Siis mitä? Sanoks se oikeesti sulle? Sanoks se oikeesti sulle, että sun silmissä on ryppyy? No siis sano! Siis se sano ja mä sanoin siitä. Siis sanonko suoraan? Vitsi mikä vitsi? No siis sitä mäkin niinku ajattelin, että se on tietysti vaan kateellinen mulle. Niin no Se on vaan niinku jealous. niin on. Se vaan haki niinku silleen niinku kostoa. Tai jotain niinku Se on tosi jotenkin julmaa. varmaan vihanen sulle siitä, kun sä nussit sen miestä silloin viimeksi. En mä Kun mut oikein sä olit tiedä. Se nyt oli kyllä- semmonen niinku 2 vetoja huokaus, kun se oli niin ruma sit se mies. Niin. Se oli niinku kärmänen ja Niin ja mut tehän mä olin vaan kännissä. Niin, te olitte vaan kännissä, ei sillä oo mitään väliä, kun te olitte vaan kännissä. No Mä olin joo, sanomassa mut sitä ei just niinku... sit puhuta siitä, sit se on kauheeta. Niin, eikö se ollut edes mitenkään iso juttu, kun se... Siis sehän mies, se on niinku munkikkaan ollut kaikkea Siis juttua. mitä? Joo. Siis mitä? Siis Siis joo. mitä ja se? Niin. Siis se ja sä? Jep. Siis mitä? Ja siis... Se ei oo todellista. Joo, tiedätkö, se on ihan Aa. hirveä mies. Siis kauhea pukki. Siis jos se Niin. sunkin kanssa on ollut, niin kenen muun kanssa se vielä voi olla? Sehän on ollut vaikka... Ei toi on tosi loukkaavaa mun mielestä. No en mä se ei tolleen baby tarkoittanut, hei. Ai okei. Ei, siis tää on fabulous. Hei, Joo, älä okei. älä Joo, ota itse. mä oon- Kauan tarkoittaa sitä, että Joni kahden pukki. Niin. Ja sit se nussii mitä vaan. Tai se on niin, mä tarkoitan niin... Toi ei ole yhtään kivasti Ei mä sanottu. tarkoitan kauheeta. Siis se halus... Mutta sä oot nyt kateellinen mulle. No tiedät, kyllä mä vähän oon, siis mulla on vähän niinku silleen kuitenkin niinku loukkas tavallaan, että säkin oot ollut senkaan. Mä tunsin niinku itteni aika niinku silleen... Mut sä loukas. just sanoit, että se oli vaan 2 vetoa ja huokaus. Joo, mut kyllä mulla niinku aina kun mä jonkun kanssa oon, niin kyllä tiedät, mulla aina tuntuu semmosia niinku siteitä, semmosia henkisiä niinku siteitä jää niihin ihmisiin. Vaikka niinku oikeastaan edes pitäis niistä. Niin, no siis kyllä mulkin tulee siteitä, mut ne on vaan silloin kun mulla on kuukausiset. Siis hei, käy se siteitä, siis yeah. No siis pakko käyttää, kun mun niin tulee niinku semmoista jotain punaista juttua, tiedätkö? Ai, siis silloinhan mä lähden suoraan salonkeihin. Mä lillun altaissa, mä käyn hoidossa. Mulla on niin hirveä olo, turvonnut kaikenlaista. Ihan siis tosi inhottava olo koko ajan. Ja onks tää se kartano? Mä oon sen koko viikon. Mä oon niinku sen koko viikon, mä oon vaan hoidoissa. Ollaanko me nyt siellä Siis kartanolla? mä en hitto tiedä missä Missä summissa me vississä oikein me ollaan? ollaan. Siis me ollaan jossain ihan hirveässä. Onks tää olevinaan se meidän kartano? Mä luulin, että me mennään kartanoon. Mä en siis tiedä mikä paikka. Tää on siis ihan hirveetä. Tää on muuten ihana tää laulaja. Siis hitto soiko, että kukaan ei kehu mun käsiin. Mä oon just käynyt kaikki hoidoissa, kato vaikka. Joo, siis tosi kevät Mä oon just näkkisormet. saanut niinku kaikki, tiedätkö, ihanat rypyt niinku pois mun käsiltä. Joo. Ollaanko me nyt perillä? Joo. Onko se toi talo? Onko se toi kartano tuolla?